Onko täällä ketään? Ahti. Sanovat, se joka varjoon tyytyy, valon ihmeestä paitsi jää. Lähde kanssani. Mutta vasta tämän yön jälkeen. Tuhlaajapojan paluu. Ja häntä koipien välis. Tuliko hakemaan anteeksanta? Uutiset mistään paluusta ovat ennenaikaisia. Tulin vain käymään. Nyt kun muistan, millaista tämä touhu täällä on, en viivy kauaa. Missäs veljesi luuraa? Pisti hengiltä. Rupes käymään aivoa se aina länkytys. Uurilaajan mestarille. Mutta ei se paskaveli kelvon edes siihen. Sä olit mestarin valittu. Vaikka mä koskaan ymmärtänyt, että miksi. Päiviltä pitäisi sinutkin pistää. Miten on? Nyt tuli tupen rapinat, poika. Leikataan partaa!
Leikataan pojalta parta! Miksi palasit, kun kerran lähdit? En aikonut. Mutta nyt löydän itseni täältä. Nyt on kai kirottu. Kirjoitettu sadistisen kirjailijan tarina. Kierrän kehää. Maa on syklinen laulu. Mites siellä valtion kontrollivirastossa menee? Väärä virasto. En ole siellä töissä. Sitä paitsi, sain potkut. Ei olisi tarvetta talonmiehen apulaiselle. Ei ole. Tämän tilan isäntä katosi yön selkää vuosia sitten. Sen jälkeen, kun sinä lähdit. Merkit on ilmassa, että multakin loppuu hommat pian. Siksi kyselen virastosta. Ehkä saan sieltä töitä. Malja. Mille juomme? Yöttömälle yölle. Palasit Riitti vie sinut tuon puoleiseen. Sanotaan, että Aleen kurkotti liian pitkälle yön syövereihin. Eikä löytänyt sieltä enää pois. Kannattaa varoa sitä Aleenin mustaa leskeä. Taisit olla vähän heikkona häneen. Pelkäsin häntä. Me pojat oltiin aina vähän toivottomia naisten kanssa. Thank you.
Tämä riitti vie sinut tuon puoleiseen. Hän palaa. Ja sinut lukitaan huoneeseen. Ausaali sanoo! En kierrä kehää. Tämä on spiraali. Tästä yöstä ei selviä kukaan.
synkäs huoneessaan kirjoittain. Onki houreistaan sinut säkeeseen. Hän peilistä sua tuijottaa. Murhan polte se kruunoa. Tuon katseen tunnet et voi unohtaa. Vaikka kasvot piiloutuu verille rantaan, on yötön yö, se sielun syö. On yötön yö, se sinut syö.